Moro! Mä oon Intianin päällikkö Istuva Abbath ja tässä on mun totuudenmukaisesti ehdottoman oikeat mielipiteet. I myself will carry you to the gates of Valhalla. Moderni feministinen liike on viime vuosina ylikorostanut kulttuurisen appropriaation tai toisin sanoen kulttuurisen omimisen konseptia. Käytännössä mikä tahansa valta-asemassa olevan kulttuurin edustajan, jonka voidaan katsoa millään tavalla edes etäisesti sivuavan alisteisessa asemassa olevaa kulttuuria, leimataan feministisessä keskustelussa orjuuteen ja holokaustiin rinnastettavaksi sorroksi ja alistamiseksi. Käytännössä valta-asema tarkoittaa yksiselitteisesti valkoisia ihmisiä ja alisteisuus kaikkia muita etnisyyksiä. Esimerkiksi rastat, rap- ja rockmusiikin tekeminen, kimonon, intiaaneen ja sotapäähineen, ponchon käyttö, pikkuletit, tietyt kasvomaalaukset, tatuoinnit, erilaiset naamiasasut, aasialaisten taistelulajien harrastaminen ja jopa mustasta ihmisestä kuvan maalaaminen valkoisen ihmisen toimesta on keksitty leimata kulttuuriseksi omimiseksi feministi-ideologian toimesta. Viimeisimmät kohut pyöri Miss Suomi-kandidaattien ja postimainosvideo ympärillä. Missifinaalistit piti lehtikuvauksissa natiiviamerikkalaisten sotapäähinettä eli kansankielisesti inkkaripäähinettä. Asiasta raportoi luonnollisesti kolmannen aallon feministisen filosofian päääänen kannattaja Helsingin Sanomien Nyt-liite, joka heti seuraavana päivänä raportoi myös Postin rasistisesta mainoskampanjasta. Todellisuudessa Postin tapauksessa kyseessä oli vain mainos, jossa tutkimusmatkailija etsi viisauksia ympäri maailmaa ymmärtää, että kaikki vaan haluaa olla lunkisti ja elää helpompaa elämää. Mä epäilen, että Posti osuu tahallaan tai tahattomasti mainoksensa sisällöllä maaliin ensimmäistä kertaa vuosikausiin. Mutta rasismia ja rotuerottelua vastustavat feministit ei ajatelleet mainoksessa esiintyneiden ihonväriä pidemmälle ja niinpä asia päiviteltiin somessa sellaisten saatesanojen kuin kulttuurinen appropriaatio, kolonialismi, eksotisointi ja rasismi kanssa. Todellisuudessa kyseessä oli pari hengen feministiklikin Twitter-kerho, jonka kommenttien, tykkäysten ja jakojen määrän perusteella kohu oli korkeintaan artikkelin kirjoittaneiden toimittajien lähipiirissä. Mitä tulee suomalaisen missin tai vaikkapa meikäläisen pitämään intiaanipäähineeseen, niin millä logiikalla suomalainen olisi sortavassa asemassa jenkkinatiiveihin nähden? Ja millä ihmeen oikeudella Suomen saamelaisnuoret ry puhuu Pohjois-Amerikan natiiviheimojen suulla? Me tiedetään, että feministisen teorian mukaan sukupuoli on sosiaalinen konstruktio, eikä esimerkiksi ihmisen ulkonäöstä tai sukuelimistä voi päätellä hänen sukupuoltaan, jos yksilö on toisin näin päättänyt. Jos me hylätään ajatus siitä, että sukuelimet tai kromosomisto kuvastaa kantajansa sukupuolta, eikä asialla sinällään ole mulle mitään väliä, niin miten ihmeessä päähineelle voi antaa asema pyhänä ikonina vaan siksi, että se sattuu näyttämään sellaiselta? Tai miten jostain pilailupuodista ostettu paska kansallispuvun kopio voisi edustaa saamelaista kulttuuria? Tää mun päähine ehkä näyttää intiaanien sotapäähineeltä, mutta ehkä se onkin vaan perinteinen sammanlahtelainen jekujuontimyssy. Ja jos noi on, niin millä logiikalla mua voidaan syyttää minkään kulttuurin halventamisesta tai omimisesta sen enempää kuin esimerkiksi transsukupuolista voidaan sanoa sukupuolihuijariksi? Eikö niin? Ja entä sitten jos valkoinen heteromies meikkaa tai käyttää hametta? Entä lyhyet hiukset naisella tai nainen ilman hametta? Eikö tuollainen käytös riko perinteisiä kulttuurisia tabuja tavalla, joka loukkaa konservatiivia aivan samalla tavalla kuin kulttuurinen omiminen ehkä jotakuta feministiä? Mä ihmettelen muutenkin tällaiseen pyhyyskokemukseen ja muihin vastaaviin abstraktioihin vetoamista. Se on yhtä älyvappaata kuin jonkin profeetan kuvan piirtämisestä, Jumalan nimen ääneen sanomisesta, kansallisvaltion lipun pyyhkeenä käyttämisestä, mustasta mannerheimista tai muusta vastaavasta pillastuminen. Pyhyyden kokemus on subjektiivista, eli yksilökohtaisesta tulkinnasta kumpuavaa. Siihen vedote on luotu esimerkiksi sananvapautta rajoittavat jumalanpilikkalait ja käytännössä kaikkien maailmanhistoria hirmuvaltojen lainsäädäntö on perustunut ajatukselle jonkun eturyhmän suojelemisesta mielipahalta vankeusrangaistuksen tai jopa kuolemauhalla.
Tämän modernin feministisen näennäisfilosofian ydinajatus on se, että uskonnon tai kultin oppijärjestelmän kritisoiminen yritetään kieltää vedoten kokemuksen aiheen pyhyydestä tai subjektiivisesta tärkeydestä itselle. Samanlaiseen taktiikkaan turvaudutaan yleensä ekstremismiin taipuvissa ideologioissa, kuten esimerkiksi skientologiassa ja jihadismissa, joiden edustajat on yrittänyt vaientaa kriitikoita niin lakiteitse, terrorilla kuin murhaamallakin. Mä en oo kovin kova menneiden vuosikymmenien fiilistelijä, mutta muistatteko te ne menneet vuosikymmenet, kun elokuva sai kriitikolta huonot arvostelut sen takia, että se oli huono elokuva? Huono elokuva ei tavoittanut suurta yleisöä, koska siinä ei ehkäpä ollut uskottavaa tarinaa, samastuttavia hahmoja, hyviä erikoistehosteita, jännitystä, draamaa, tragediaa tai jotain muuta kuluttajien etsimää elementtiä. Mutta onneksi Hesarin kulttuuritoimituksella on nykyään eri standardit avohoitopotilaiden palvelemiseksi. Kun länsimainen näyttelijä on fantasiaelokuvassa itämaisen itsepuolustuslajin salainen mestari, niin valitetaan kulttuurisesta omimisesta. Mutta jos rooliin olisi palkattu aasialainen näyttelijä, olisi valitettu rasistisesta rotustereotypioiden vahvistamisesta. Sama kirjoittaja valittaa siitä, kuinka supersankarihahmot Bruce Wayne ja Bruce Banner löytää sisäisen rauhansa idästä, mutta valittaa kuitenkin siitäkin, kuinka Iron Fist ei löyä traumoilleen helpotusta itäisestä mystiikasta. Varmaa ainoastaan se, että kolmannen aallon feminismin filosofia antaa omaksujalleen työkalut loukkaantua mistä tahansa, jopa fantasiasta ja fiktiosta. Ongelma ei olekaan sen enempää kulttuurinen omiminen, kulttuurirasismi tai mikään muukaan näennäisintellektuelli analyysi sisältö, vaan se, että toimittajan feministisen maailmankuvan reunaehtoja on mahdotonta täyttää sellaisella tavalla, joka tekisi hänet tyytyväiseksi. Yhtä hyvin kirjoittaja voisi itkeä siitä, että jossain fantasiaelokuvassa aasialainen syö Big Macin, arabi käy saunassa tai latino heittää saavasta. Pitää myös kysyä, että mikä demografi oikeasti on vähemmistö ja millä kriteerillä? Esimerkiksi meitä suomalaisia on 5,5 miljoonaa ja valkoisia ihmisiä on 1 miljardi koko maailman, väestön ylittäessä jo 7 miljardin rajapyyhin. Pelkästään kiinalaisia on lähes 1,5 miljardia, samoin intialaisia ja ihonväriltään mustia yli 1 miljardi. Pelkästään USA:ssa asuu natiiviamerikkalaista sukujuurta olevia ihmisiä noin 5,2 miljoonaa. Kun siihen lasketaan koko Pohjois-Amerikan alkuperäisväestöt, niin heitä on takuuvarmasti enemmän kuin meitä suomalaisia. On aivan pähkähullua väittää, että globaalilla tasolla suomalainen, saati edes valkoinen ihminen, edustaisi jotain valtakulttuuria. Ja jos näitä kulttuurialueita lähdetään pilikkoon täysin mielivaltaisesti, niin miksi pysähtyä kansallisvaltioiden tasolle? Miksei tarkastelua vietäisi vaikka kaupunkikohtaiseksi tai vaikka kaupunginosakohtaiseksi? Tällä rotuerottelun nojaavalla logiikalla minä olin Pennsylvanian Chesterissä asuessani sorrettu, kun kaupungin musta enemmistö ajoi autoilla tuolla valkoisen keskiluokan pyhällä symbolilla. Kyseessä onkin feministisen teorian luoma etuoikeusbingo, jossa toloppia tarkkaan siirtämällä ja pisteet tarkasti laskemalla etukäteen valitut uhridemografit saahan näyttää just niin sorretuilta kuin halutaan. Ja kuten kaikki tietää, sorrettuja ei voi pelastaa millään muulla kuin feminismillä. Suuri osa maailmanhistorian kulttuureista on ajan saatossa unohtunut tai muuttunut kulttuurivaihon seurauksena. Ja hyvä niin. Esimerkiksi suomalainen kulttuuri on onneksi muuttunut saavujen takaisesta merkittävästi, ja suurin syy siihen on nimenomaan aktiivinen kulttuurivaihto, eli ulkomailta tänne tulleet vaikutteet. Ei tasa-arvo, sekularismi, demokratia, mielipiteenvapaus ja muut nykyään meidän kulttuuriin niin olennaisesti kuuluvat elementit on mitään suomalaista alkuperää, vaan niistä on tullut osa meidän kulttuuria nimenomaan vaikutusvaltaisempien kulttuurien leviämisen seurauksena. Tuo kulttuurivaihto on omalta osaltaan siivittänyt Suomen alle 100 vuodessa kehitysmaasta jälkiteolliseksi hyvinvointivaltioksi. Jos suomalainen kulttuuri ei olisi altistunut niille vaikutteille, joilta nykyisiä vähemmistöjä yritetään suojella, niin Suomi olisi edelleen rutiköyhä takapajulla. Silloin täällä ei olisi kellään varaa maksella saamelaisille porohoitoharrastajille petoeläintuhoista ja siirtää globaalin markkinatalouden ehoilla elävän kansantalouden tuottamaan hyvää susirajan taakse itseään hengiltä syövän saamelaiskulttuurin tekohengittämiseksi. Paradoksaalisesti vanhoillisuutta ja rotuerottelua filosofiansa mukaan vastustava moderni feministinen liike
nimenomaan vaatii eri etnisyyksien ja kulttuurien eristämistä toisistaan suojellakseen niille tyypillisiä käyttäytymistapoja. Perinteisesti tällainen agenda on tunnistettu stereotypisoivaksi, rasistiseksi ja äärinationalistiseksi, mutta omasta aatteellisesta puhtaudestaan vakuuttuneet feministit yrittää markkinoida rotuerottelua ja patavanhoillista konservatismia edistyksellisyytenä. Ja kuten aina, kun fasismista huolissaan olevat feministiset ammattiloukkaantujat sotkeutuu keskusteluun, päättyy se keskustelu ennen pitkää vaatimuksiin yksilönvapauksien juridiseen rajoittamiseen. Noin tapahtuu esimerkiksi tämän vuoden kesäkuussa, kun alkuperäiskansojen asianajajat jätti YK:n henkisen omaisuuden suojelujärjestölle WIPOlle vaatimuksen kulttuurisen omimisen kieltämisestä lailla. Ilmeisesti saamelaisilla ja muilla natiivikansoilla on jokin maaginen oikeus järjestellä muotoja, kankaita tai värejä tavoilla, jotka pitää kieltää meiltä muilta, vapauden menetyksen uhalla. Miettikääpä sitä uljasta, rasismista vapaata maailmaa, missä rajoitettaisiin eleitten, tanssien, sanojen ja aineettomien hyödykkeiden käyttöä ihmisen etnisen taustan perusteella. Ajatus on umpi rasistisuudessa pähkähullu, eikä alkuperäiskulttuurien kuoleminen ole mikään ihme, eikä edes sääli, jos ne muun maailman globalisoituessa käpertyy tuolla tavalla tiukemmin ja tiukemmin omiin pieniin poteroihinsa vaatimaan itselleen eri oikeuksia muiden vapauksien rajoittamisen kustannuksella. Modernin feminismin filosofisen perustan laajempi tutkiskelu paljastaa sen vaan näennäisintellektuelliksi hömppäfilosofiaksi, jonka yksi ilmentymä on rasismin, rotuerotteluun ja syrjiviin stereotypioihin perustuva kulttuurisen omimisen konsepti. Ajatus kulttuurisesta omimisesta ei ole enempää eikä vähempää kuin sosiokulttuurista totalitarismia, jossa henkisen ja jopa fyysisen väkivallan uhalla yritetään nostaa feministien arvostamat ajatukset ja ihmisryhmät perustellun kritiikin yläpuolelle. Sellaiselle ideologialle ei tule antaa tuumaakaan periksi. Mediocre!